Hei ja tervetuloa tutustumaan kanssani Karelian ammattikorkeakoulun sairaanhoitajan opintoihin. Sairaanhoitajan koulutusta on järjestetty Kareliassa yli 30 vuotta ja työllistyminen alalle opintojen jälkeen on varma. Karelian ammattikorkeakoulussa alkanut uusi koulutus, joka on tarkoitettu kaikille sairaanhoitoalasta kiinnostuneille venäjän äidinkielitasolla puhuville ja joiden suomen kielen osaaminen ei riitä suomenkielisessä sairaanhoitajatutkinnossa opiskeluun. Koulutus suunnitellaan ja toteutetaan yhdessä SiuSoten kanssa. SiuSote vastaa sosiaali- ja terveydenhuollosta Pohjois-Karjalan alueella. Kävin itsekin sairaanhoitajan koulutuksen ja sain töitä harjoittelupaikastani. Pidin siitä, että sairaanhoitajan opinnot ovat hyvin käytännönläheiset. Uusia taitoja pääsee oppimaan ja harjoittelemaan tunneilla ja simulaatioissa. Suomen kieltä ei kannata pelätä, sillä opinnot sisältävät paljon suomen kielen opintoja ja erityisesti opintojen alussa oppimista tuetaan venäjän kielen avulla. Hoitotaitoa pääsee kehittämään myös harjoittelujaksoilla, joilla on opintojen aikana yhteensä 7. Monipuolisia harjoittelupaikoja on tarjolla ympäri Pohjois-Karjalan maakunta ja saat apua asumisen järjestelyssä harjoittelun ajaksi. Moikka! Moikka! Minä olen sairaanhoitaja Leena. Ja minä olen lähihoitaja-opiskelija Jonna. Ja ollaan töissä täällä Juuan Kielokalliossa. Tervetuloa meille töihin! Moi, minä olen Matias. Moi, minä olen Santa. Ja me ollaan töissä täällä Outokummun terveysasemalla. Meillä on erittäin hyvä työilmapiiri, eli hyvä työporukka, humoria löytyy. Ja tosi monipuolisesti saa sairaanhoitajanakin tehdä erilaisia työtehtäviä. Voit työskennellä valmistuttuasi hyvin monenlaisissa työympäristöissä, esimerkiksi kotihoidossa, sairaalassa, terveysasemilla ja palveluasumisen parissa. Koulutuksen kesto on 3,5 vuotta. Opiskelutilat ovat modernit, ilmapiiri on rento ja opettajat ovat helposti lähestyttäviä. Itse muistelin omaa opiskeluaikaa lämmöllä ja jos kiinnostut alasta, lisätietoja opinnoista löydät täältä.